Jakso 6. Epäsymmetrinen voima. Nahkaan kudottu tarina. Talvi kääntyy kevättä kohti. Maaliskuun aurinko sulatti jo lunta Männikön kaduilta, ja ensimmäiset muuttolinnut palasivat pohjoiseen. Elara oli löytänyt paikkansa kylässä. Hän työskenteli nyt täysipäiväisesti majatalossa ja oli alkanut opettaa kieltään muutamille kiinnostuneille kyläläisille. Silloin tällöin hän istui koulun pihalla ja kertoi lapsille tarinoita kotimaastaan, sen vuorista ja joista, perinteistä ja ruuasta. Lampela seurasi tyytyväisenä Elaran kasvavaa itsevarmuutta. Mies oli aina nauttinut tarkkailijan roolista, hänen verstastaan vastapäätä oli pieni penkki, jossa hän usein istui iltaisin katsellen kylän elämää. Tänään oli erityinen päivä. Kylässä pidettiin kevätmarkkinat, ensimmäiset vuoden alun jälkeen. Kylän keskusaukiolle oli pystytetty kojuja, joissa myytiin käsitöitä, ruokaa ja juomaa. Ilma täyttyi puheensorinasta ja naurusta. Lampela seisoi verstaan ovella, katsellen markkinahälinää. Sitten hän huomasi Elaran, joka tuli häntä kohti. Nainen kantoi jotain käsissään. Hyvää markkinapäivää. Elara tervehti, astellen varmoin askelin korjatuissa saappaissaan. Tein sinulle jotain. Hän ojensi Lampelalle paketin, kääritty yksinkertaiseen kankaaseen. Lampela otti sen vastaan ja avasi varovasti. Sisällä oli huivi, kudottu taidokkaasti punaista ja ruskeaa käyttäen. Sen kuvio oli monimutkainen, yhdistelmä kylän perinteisiä malleja ja jotain vierasta, eksoottista. Se on kaunis. Lampela sanoi, koskettaen pehmeää kangasta. Sinä teit tämän. Elara nyökkäsi. Majatalon emäntä opetti minulle kankaan kudontaa. Yhdistin siihen kuvioita kotimaastani. Halusin kiittää sinua kaikesta. Lampela kietoi huivin kaulalleen. Se sopi täydellisesti talviseen säähän, antaen juuri sopivasti lämpöä. Tule. Elara sanoi. Näytän sinulle jotain. Hän johti Lampelan markkina-alueelle, jossa oli pystytetty pieni esiintymislava. Pian lavalle nousi ryhmä kylän lapsia ja heidän mukanaan Elara, joka kantoi pientä rumpua. Opetan heille kotimaani lauluja. Elara kuiskasi Lampelalle, ennen kuin nousi lavalle. Tämä on ensimmäinen esitys. Kylän väki kerääntyy lavan ympärille, uteliaana näkemään, mitä oli tulossa. Elara aloitti rummuttamaan yksinkertaista, mutta mukaansa tempaavaa rytmiä. Sitten lapset alkoivat laulaa kielellä, jota useimmat eivät ymmärtäneet, mutta jonka melodia kosketti kaikkia. Lampela katsoi esitystä, tuntien ylpeyttä Elarasta. Tämän kasvot loistivat, kun hän johti lapsia laulussa, jakaen osan kulttuuristaan, osan itsestään. Laulun jälkeen yleisö taputti innokkaasti, ja Elara kumarsi, iloisena ja itsenäisenä, kiitollisena. Myöhemmin, kun markkinahälinä alkoi hiljetä ja aurinko laskea, Elara ja Lampela istuivat verstaan edessä, katsellen kun kylän väki keräsi kojujaan. Kirjoitin äidilleni. Elara sanoi yhtäkkiä. Selitin, miksi lähdin. Kerroin tästä paikasta, näistä ihmisistä. Sinusta. Lampela katsoi Elaraa, näki naisen kasvoilla rauhan, jota ei ollut aiemmin havainnut. En tiedä, saako hän koskaan kirjettä. Elara jatkoi. Mutta tuntui hyvältä kirjoittaa. Kertoa, että olen turvassa. Että olen löytänyt paikan, jossa voin olla minä, ei vain se, kuka olin siellä, ei vain pakolainen, vaan jotain uutta, jotain kokonaista. Olet löytänyt tasapainon. Lampela sanoi. Kuten kenkäsi. Epäsymmetrinen, mutta tasapainossa silti. Elara nyökkäsi, katsoen kenkiään. Ne muistuttavat minua joka päivä. Ei vain matkasta, mutta myös siitä, että voin kantaa menneisyyttäni ja tulevaisuuttani samanaikaisesti. Auringon viimeiset säteet kultasivat kylän katot, kun Elara nousi ja oikaisi huivinsa. Minun on mentävä auttamaan majatalossa. Matkailijoita saapuu illalla. Lampela nyökkäsi. Sinulle on hyvä, että voit auttaa muita tulijoita. Tiedät,
Miltä tuntuu olla uusi? Ehkä joskus. Elara sanoi mietteliäänä. Voin auttaa muita kuin minä löytämään tiensä. Kuten sinä autoit minua. Lampela katsoi, kun Elara käveli pois, korjatut saappaat jalassaan. Naisen askel oli varma, selkä suora, katse eteenpäin. Mutta hänen jalkansa kertoivat tarinaa, jonka ne tulisivat aina kantamaan, tarinaa matkasta, muutoksesta, kasvusta ja löytämisestä. Ja siinä hetkessä Lampela tiesi, että oli täyttänyt tehtävänsä. Hän ei ollut vain korjannut kenkiä, vaan auttanut korjaamaan jotain paljon tärkeämpää, ihmisen uskon itseensä, kykyyn rakentaa uutta säilyttäen vanhaa. Kylä hiljentyy illan tullen. Lampelan verstas sulkee ovensa, mutta sen sisällä on yhä valoa, lämpöä, elämää. Kuten Elaran saappaissa, kulma ei ole pyyhitty pois, vaan tehty osaksi tarinaa, silta menneen ja tulevan välille, epäsymmetrinen mutta täydellinen juuri sellaisena kuin se on. Hengessä olet hengessä kiinni. Sydän hakee kotia uutta. Kengissä kulkee muistojen hinta. Tie on pitkä, polku on mutkaa. Vieraat portit avautuuko? Kuka ottaa vastaan mut? Katsessasi näen toivon, ehkä täällä saan jäädä. Saan jäädä. Suutarin kädet, viisaat ja vanhat, lukee tarinan jokaisesta saumasta. Sanojen takana piilee pelko, uskaltaako luottaa uuteen ihmiseen. Vieraat portit avautuuko? Kuka ottaa vastaan mut? Katsessasi näen toivon, ehkä täällä saa. Ensimmäinen hymy, ensimmäinen tervehdys, pieni ele, suuri merkitys. Ehkä kuulun tänne, ehkä kuulun tänne. Vastaan mut, sinun silmissäsi toivoo, täällä mä saan.